Toinen teemani on tiedostava kuluttaja. Tahdon edistää vastuullista kuluttamista ja kilpailua. Kuluttajalla on oikeus tietää, mitä tuotteita ja palveluita hän ostaa ja mistä hänen ostamansa tuotteet tulevat. Tämä edellyttää laajempaa yhteiskuntavastuuta. Tuotteiden ja palveluiden turvallisuutta on lisättävä ja jäljitettävyyttä parannettava. EU pyrkii samansuuntaistamaan eri jäsenmaiden kuluttajapolitiikkaa. Tämä ei kuitenkaan saa tarkoittaa sitä, että korkeampi kuluttajasuojamme heikkenee. Sen sijaan tulee edistää tasa-arvoa ja estää syrjintää. Jokaisella on myös oikeus tietoon. Kuluttajakasvatus on elinikäistä oppimista kehdosta hautaan. Ajan myös heikommassa asemassa olevien kuluttajien asiaa. Erityisesti meidän tulee pitää huolta ikäihmisten ja vammaisten oikeuksista. Emme saa unohtaa, ettei kaikilla ole mahdollisuuksia tai kykyä käyttää internetiä tai luottokortteja, saati tulkita vain englanninkielisiä verkkosivuja. Sähköistyvässä maailmassa omalla äidinkielellä annettavalle henkilökohtaiselle palvelulle on edelleen tarvetta. Minun Euroopassani tavaroiden ja palvelujen vapaa liikkuvuus on tarkoitettu kaikille.